linkolalaisromantisoitu maailmankuva taas on niin kuin, se on sellaista niin kuin liihottelua eteenpäin valtavan tunnemyrskyn niin kuin voimalla. Näissä yhdistyy tällainen perinhimillinen usko johonkin utopiaan. Meillä on asiaa. Keskustellaan luonnonsuojelusta, vihreydestä ja siitä irtautumisesta, Pentti Linkolasta, hänen perinnöstään ja radikalisoitumisesta. Mulla on ilo ja kunnia saada tänään haastatella kahta asiantuntija-aiheesta. Kirjailijakollegat Jussi Koniemelä, Jarkko Tontti, tervetuloa lämpimästi. Kiitos. Jussi, nyt on ilmaantunut tämmöinen kirja. Ihan uunituore Linkolan perintö ja peruskysymys on se, että miksi just tämä kirja piti kirjoittaa? No se lähti siitä, kun Linkola kuoli tuossa edelliskeväänä. Ja Facebookissa alkoi sitten kustantajani sivulla tämä tavanmukainen väittely siitä, että mitä mieltä Linkola mistäkin oli ja oliko hän minkä sortin miehiä. Ja sitten turhaudun siitä, koska se sama väittely alkaa aina, kun tapahtuu jotain. Viimeksi se alkoi, kun Linkolan tämä elämäkerta ilmestyi, joka voitti sitten Min Tieto Finlandian. Mutta sitten tuli mieleen, että ehdottaa kustantajalle, että tehdään siitä saman tien kirja sitten, missä käydään läpi perusteellisesti tämä Linkolan ideologia ja vaikutus. Ja tuossa se nyt sitten on. Onneksi olkoon, tämä on erinomainen kirja. Kiitos. No Jarkko Tontti, sä ehdit lukeen tämän teoksen ja tässä teoksessani piirtyy varsin suorasukaisen miehen kuva. Erakko, joka on melko dramaattinen henkilö, mustavalkoinen, pessimistinen, fanaattinen ihminen. Hänelle luonto oli siellä, missä ihmisiä ei ole. Minkälainen fiilis sulle jäi tästä kirjasta? No, täytyy sanoa, kun ensimmäisen kerran huomasin, että Jussi on sitä tekemässä, niin mulle tuli vähän semmoinen, että tarvitaanko tällaisia nyt enää? Et kun mä en ole koskaan arvostanut Linkolaa. Mä oon niitä ihmisiä, että silloinkin kun itse joskus kannatin ja äänestin vihreitä, niin mä oon aina, en ole koskaan kunnioittanut Linkolan niin kuin poliittista tai yhteiskunnallista sisältöä, enkä varsinkaan tapaa, jolla hän se tekee. Ja mä ajattelen, että onko tästä nyt taas pidetään yllä sitä niin kuin henkilökulttia. Kun mielestäni Linkola on niin kuin kylähullu, joka olisi pitänyt jättää sinne niin kuin mökilleen yksin murisemaan. Mutta sitten kun tämän luin, niin mä niin kuin myönnän, että kun on käynyt niin, että tästä niin kuin väkivaltafantasioissa piehtaroivasta kylähullusta on kuitenkin jostakin kummallista syystä tullut meille kansallinen jonkinlainen ikoni, josta kaikilla on joku mielipide, niin hyvä, että sitä perataan niin kuin kriittisesti ja niin kuin osoitetaan ne vakavat puutteet ja virheet ja kokonaiskonkurssimaisuus, mitä Linkolaan niin kuin kuuluu. Että se ensimmäinen ennakkoluulo, että ei enää tätä henkilökultin rakentamista, niin se osoittautui vääräksi. Siinä on hienoja läpeensä kriittisiä ja linkolalaisuuden ongelmat läpäiseviä tekstejä. No Jussi, mitä sä sanot? Miten otat vastaan tämän Jarkolta saamasi palautteen? Kiitän lämpimästi ja tuo oli nimenomaan se tarkoitus. Ja tuohon alkuun olisi voinut lisätä ja nyt lisäänkin, että Linkolahan on nyt tällä hetkellä erittäin ajankohtainen monestakin syystä ja hän oli sitä jo aikaisemmin, mutta juuri tällä hetkellä politiikassa on sellaiset virtaukset käynnissä, että jotenkin Linkolassa ne kristallisoituvat tällainen ääripääkeskustelu ja polarisaatio ja niinpä, erilainen väkivallan uhka, joka leijuu nykyään jo hyvin oudoissa paikoissa, niin Linkola jotenkin symboloi niitä hienosti tai karmeasti ihan miten haluaa. Palataan tähän radikalisoitumiseen myöhemmin ja poliittisen väkivallan eskaloitumiseen. Mä haluaisin Jarkko sen verran vielä kysyä, että kun tämä Pentti oli Vihreän liiton yksi perustaja jäsenistä, niin miten se linkolalaisuus näkyi vihreissä silloin, kun sä olit vaikuttamassa vihreissä ja miten se näkyy tänä päivänä? No kaikkihan tietysti niin kuin tietää nykyään sen, että Linkola on kiukkusena aikanaan irtisanoutu vihreistä, koska sitä ei tullut semmoista pelkästään niin kuin ekologiaan, syväekologiaan keskittyvää niin kuin jyrkkää liikettä, vaan sitten se muuttui semmoiseksi yleissosiaaliliberaaliksi, vasemmistolaisehkoksi yleispuolueeksi. Ja sehän nyt ei tälle niin kuin fanaatikolle kelvannut ja hän marssi sieltä ulos. Mutta tosiasiahan on, ja siis nyt tietysti puhun ajoista, jolloin kauan sitten olin itse vihreä, ja katsoin sisältäpäin, että sellaista niin kuin syvää ymmärtämistä Pentille sitten kuitenkin on. Että olihan se nyt jyrkkä, mutta herätti kuitenkin ja tällainen. Ja
kyllä se on niin kuin aika erikoista. Että kyseessä on kuitenkin niin kuin väkivaltaa ja totalitarismia lietsova ihminen, ja se, että meillä on niin kuin eduskuntapuolue, nykyään hallituspuolue, jonka ulkoministeri tässä Pentin kuollessa ihailevan twiitin laittaa, että kuinka Pentti Linkola niin kuin muutti vähän niin kuin Haaviston niin kuin elämän ja havahdutti hänet ympäristöajatteluun. Ja siis Suomen ulkoministeri, ihaileva twiitti, jossa hän muistaa siis natsismia ihan kannattavaa Pentti Linkolaa, joka vihaa demokratiaa, on moneen kertaan sanonut vihaamansa ihmisoikeuksia, rakastavansa kaikkia ääriliikkeitä, kommunismista, natsismista, fasismista. Ja meidän ulkoministerimme tekee hänestä niin kuin kunnioittavan, ihan noivan niin kuin twiitin. Mä sanoisin, että aika monessa maassa sellaisen kärkipoliitikon ura olisi loppunut siihen. Ja olin todella ihmeissäni, että siihen ei tartuttu. Me voitaisiin siirtyä nyt toiseen teemaan puhumaan siis vihapuheesta ja sananvapaudesta. Sen verran alustan tässä tämän kirjan perusteella teitä katsojia, että todellakin Linkola oli ristiriitaisuuksien mies. Hän siis haikaili näitä menneitä aikoja, lähinnä siis 1930-luvun maaseutuidylliä. Se oli se haavekuva, mikä Linkolalla oli. Hän oli romantikko, jonka käyttövoimana oli kuitenkin viha. Ja paradoksaalisella tavalla hän siis luontoromantikkona vihasi sitä ainoaa ihmislajia, joka kykenee romantisoimaan luontoa. Linkola teki ristiriitaisia johtopäätöksiä. Hän esimerkiksi kannatti vanhanaikaista sivistystä, mutta sitten hän käyttäytyi itse hyvin antihumanistisella tavalla, nimenomaan niitä sivistyksen perinteitä vastaan, joita hän sanoi arvostavansa. Hän sympatisoi, niin kuin Jarkko Tontti äsken sanoi, natseja muun muassa, ja hän piti itseisarvona eriarvoisuutta. Linkola kannatti isolla hybriksellä poliittista väkivaltaa ja terrorismia ratkaisuna maapallon ongelmiin. Ja hänen yksi teesinsä oli, suojele elämää, vaikka väkivalloin. Niin tämä on aika raju paketti, niin miten sä Jussi K. Niemelä sanoisit siitä, että miten aikalaiset suhtautui tällaiseen puheeseen, jota tänä päivänä siis yksiselitteisesti pidetään vihapuheena, eikö vaan? Kyllä vaan, ja tuossa teoksessa Matti Virtanen käsittelee hienolla tavalla tätä historiallisessa kontekstissa. Hän muun muassa Seppo Tiitistä, joka oli suojelupoliisin johtaja aikoinaan, niin hän haastatteli Tiitistä tuon kirjan. Ja hän, Tiitinen, kertoo, että Linkolaa pidettiin jo silloin Jarkon mainitsemana kylähulluna, eikä häntä otettu vakavasti missään korkeammissa piireissä, että kulmakarvat vain kohosivat aina silloin tällöin, kun Linkola oli julkisuudessa. Ja sitten Tiitinen sanoi myös, että silloin ei oltu vielä niin vereslihalla kuin nyt. Eli tarkoittaa sitä, että nykyään loukkaannutaan ja otetaan hirveän vakavasti kaikki, mitä tuolla somessa huudellaan. Tuohon aikaan, kun ei ollut vielä somea, niin Linkolan vaikutus ei näkynyt välittömästi, paitsi jossain televisiohaastatteluissa, mutta nekään eivät sitten levinneet kulovalkean tavoin siellä, kun ne ei ollut sosiaalista mediaa, eli ne jäivät jotenkin hieman eristyksiin, niin silloin se reaktio ei päässyt paisumaan. Nykyään sellainen mediahysteria on joka päivä jostain asiasta. Niin, mutta jos mä oikein ymmärsin, viittasit siihen Matti Virtasen tosiaan hienoon artikkelin kirjassa, missä mun mielestä kävi selväksi se, että maailmalla on monenlaisia niin kuin Linkolan aateveljejä ja sisaria erissä maassa, mutta missään muualla se ei ole oikeastaan noussut niin kuin kansakunnan kaikkien tuntemaksi hahmoksi. Ja mun mielestä se on myös se, mitä ikään kuin tässä pitäisi ihmetellä. Kyllä. Että suurimmalle osalle suomalaista täysin vieraita ja vastenmielisiä ajatuksia, miten on mahdollista, että hän on niin kuin jatkuvasti vuosikymmenestä toinen media nostaa esille. Et siinä Matin jutussa hän käy hyvin esimerkiksi, kuinka Suomen Kuvalehti useiden vuosikymmenien ajan antoi Linkolalle niin kuin täysin vapaat kädet puhua ihan mitä hulluuksia tahansa. Ja valtavasti siis niin mediatilaa. Et nyt kun mä ajattelen sitä, että jos Linkola tänä päivänä eläisi, niin hän olisi ehkäpä valtakunnan syyttäjä Raija Toiviaisen maalitauluna, niin kuin Päivi Räsänen tällä hetkellä selkeästi on, niin kuitenkin Linkola sai elää ihan etuoikeutettuna siinä omassa ajassa. Hän sai tehdä mitä hän lystää. Jarkko, sulta just haluaisin kysyä sitä, että miksi näin oli? Sä oot paljon tutkinut sananvapautta, kirjoittanut siitä ja juristina oot kirjoittanut myös juridiikan kannalta asioista. Miten sä kommentoisit? No siis sehän on niin kuin, mä itse kannatan laajaa sananvapauskäsitettä,
käsitystä, ja en ole missään nimessä, niin kuin en olisi ollut enkä ole sensuroimassa Linkolan kirjoja tai ajatuksia. Maailma on sitä parempi, mitä erilaisempia ajatuksia meillä on niin kuin punnittavanamme ja kriittisesti niin kuin tarkasteltavamme. Mutta se, mitä niin kuin Linkolan jäkemysten äärimmäisyys niin kuin meille nyt kertoo, on se niin kuin massiiviset kaksoistandardit, mitä sananvapauskeskustelussa on. Me ollaan niin kuin muutamassa vuodessa on syntynyt Suomeen niin kuin hyvin sananvapausvastainen kulttuuri. Se on käytännössä politisoitunut ja puoluepolitisoitunut aihe, missä erilaiset niin kuin vihapuheen hysteerikot löytää tuolta ja tuolta vääriä sanamuotoja ja kyttäillään ihmisten sanomisia. Mä keskeytän vähän, ketä nämä vihapuheen hysteerikot on? No, somessa ennen kaikkea on aktiivista, ja sitten se on niin kuin mun mielestä liukunut jo vähän sinne niin kuin instituutioihin. Meillä on niin kuin toimittajia, jotka voisi luulla, että toimittajat kannattaa sananvapautta, mm-hmm. mutta meillä on toimittajia, jotka esimerkiksi levittää tätä niin kuin semmoista kummallista niin kuin mielikuvaa, että joka puolella on kamalaa vihapuhetta ja mm-hmm. jotain on tehtävä, niin kuin kaikki menee, maailma rumahtaa. Ja sitten meillä on niin kuin samaan aikaan on niin kuin Pentti Linkola, joka on niin kuin ehkä niin kuin ihan oikeasti levittää aggressiivista väkivaltaa lietsevää vihapuhetta. Ja hänestä ei sanota mitään kielteistä. Hänet nostetaan aina suurena ympäristöherättelijänä eteen esiin, ja on niin kuin, että massiivinen esimerkki kaksoistandardeista. Siellä on niin kuin iso joukko punavihreitä aktivisteja, jotka tuntevat semmoista salaista vähintään ja usein aika avointakin sympatiaa Pentti Linkolan ympäristöajattelun kohtaan. Ja sama porukka voi sitten olla kyttäämässä niin kuin vääriä sanoja somesta ja aloittelemassa kankelointiyrityksiä ja muuta. Että se on jotain niin kuin, englanniksi sanotaan mind blowing, niin kuin tajunnan räjäyttävä ristiriita. Että meillä koko niin kuin yhteiskunnan valtavan iso osa ihmisistä jollain lailla kunnioittaa tämmöistä niin kuin täysin niin kuin demokratian, ihmisoikeuksien, kaiken inhimillisen arvokkuuden niin kuin vihaa ja väkivaltafantasiaa levittävää Pentti Linkolaa. Ja mä niin kuin välillä meidän ehkä pitäisi suomalaisena ryhtyä ajattelemaan, että mitä tämä kertoo niin kuin suomalaisista. Että me on sallittu tommosen niin kuin kylähullun sekopään päästä vaikuttamaan meidän niin kuin yhteiskuntaan näin paljon. En mä tiedä, halutaanko me sitten jotenkin, niin kuin Jussi sun sanoin, hekumoida kielletyn äärellä. Että onko tämä niin kuin Linkola, tavallaan se, niin kuin mä koen sen näin, että minkä takia hän sai puhua niin hänet koettiin tämmöisenä yksittäisajattelijana, joka kuitenkaan ei lietsonut ihmisiä mukaansa tai lietsonut tähän väkivaltaan. Koettiin ehkä, että hän on vaaraton. Mutta kyllä hän on niin kuin epäsuorasti vaikuttamassa tietysti vihreän liikkeen syntyyn niin kuin puoluepolitiikassa, että valtavan suuri osa ympäristöaktivisteista on tavalla tai toisella niin kuin saanut innoitusta häneltä. Että kyllä hänellä on niin kuin semmoinen niin kuin hyvin niin kuin laaja vaikutus ollut, ja se on mun mielestä kielteisellä tavalla vaikuttanut ennen kaikkea niin kuin ympäristökeskusteluun, niin kuin luonnonsuojelukeskusteluun, että siitä on tullut semmoista niin kuin tunteen omasta lietsomista, jossa pahimmillaan, kuten Linkola itse, vähät väliä tosiasioista, minä olen tätä mieltä, maailma tuhoutuu, jos ei niin kuin demokratia lakkauteta, tyyppisiä mielettömiä väitteitä, ja se mun mielestä on niin kuin, se on tuhonnut laadukasta ympäristökeskustelua Suomesta todella paljon. Että Linkolla on ollut sellainen asema, vaanilla on ollut. Jussi, haluaisin sulta kysyä, että ketkä ovat olleet ne ihmiset, jotka ovat fanittaneet Linkolaa, ja keitä nämä ihmiset on tänä päivänä? Minähän käsittelen tuossa esseessäni nimenomaan tätä ristiriitaa ja myös lähestyn sitä pitkälti uskontotieteellisesti. Ja harmi, että tähän kirjaan nyt ei lähtenyt eräs maamme johtava uskontotieteilijä mukaan, tai siis alun perin hän lähti, mutta hän sitten jäi pois, koska siinä on Timo Hännikäinen mukana. Hän ei halunnut, että hänet liitetään millään tavalla Hännikäisen, eli tässä toteutui taisi tämä tartuntamaaginen ajattelu, että Hännikäisestä tarttuu samassa kirjassa jotain pahaa myös tähän toiseen kirjoittajan, että se pahuus ikään kuin leviää. Niin, mutta käsittelen tosiaan tuossa esseessäni Linkolaa ennen kaikkea tällaisen uskonnollisen hurmosliikkeen profeettana, ja käsittelen myös sitä hänen todella ristiriitaista myöhäistä kääntymistään tai liittymistään kirkkoon. Se ei ollut varsinaisesti kääntyminen kristinuskoon, mutta siis kun me olemme Jarkon kanssa myös tällaisia hyvin uskontokriittisiä henkilöitä, niin minua huvittaa tavattomasti se, kuinka avomielisesti myös tämä sateenkaarikirkko sitten toivotti tämän terroristi, stalinisti, natsi ihailijan sinne huomaansa, ja siellä eturivissä sitten kelpaa veisata hoosiannaa sateenkaariseurakunnan kanssa. Mm. Eli tällainen niin kuin
klassinen totalitaristi, joka ihannoi fasisteja ja jihadistiterroristeja, niin kelpaa kyllä sitten sinne. Eikä pidä unohtaa Linkolaa myös kommunismin ihan. Aivan, kyllä hän käsittelen sen perusteellisesti tuossa teoksessa niin kuin myös. Kommunismin ongelma, se ei ollut ihan yhtä tehokas tappokoneisto kuin natsismi. Aivan. Siinä oli hyviä elementtejä Linkolan pieltä ja Baader-Meinhof-ryhmä. Joka marksistileninistinen Euroopassa murhasi ihmisiä, sitä hän kunnioitti. Ja kyllä, käsittelen niin kuin, sitäkin tuossa. Niin, ja se, että tällaista niin kuin hullua tosiaan niin kuin pitää niin, vieläkin niin. Niin kuin muistuttaa ja ihmetellä tätä, niin silloin niin kuin sanoin, että suomalaisten kannattaisi mutta siis miettiä. Tämä oli johdantoa siihen, mihin olin tulossa. Eli kun Linkola on ennen kaikkea tällainen profeetallinen herättelijätyyppi, joka vetoaa niin Pekka Haavistoon kuin johonkin Pekka-Erik Auviseen, niin. Jokelan koulusurmaajaan, niin tämä kertoo juuri siitä, että Linkola viehättää kaiken näköistä tällaista vaihtoehtoväkeä, myös hyvin niin kuin ääripää tällaista jakoa lietsoa, tai lietsoa tällaista. Niin. Eli punavihreät feministit yhtäältä pitävät Linkolaa Salla Tuomivaaran sanoin untuvan pehmeänä, ja sitten hän saa valtavat määrät uusnatsipiireistä kannatusta näiden pakolaisvastaisten puheidensa takia. Hän on todella suosittu siellä sekä siellä äärikansallismielisessä siivessä, että sitten siellä näiden henkevien kirjallisten punavihreiden feministien piireissä, joihin kuuluu muun muassa Finlandia-kirjailijattaria. Aivan. Tämä on erittäin mielenkiintoista. Mä haluaisin kysyä sinulta, eikö se näy myös teidän niin kuin, tässä kirjassa, että siellähän on Timo Hännikäinen, kyllä. Joka on ollut itse nuoruudessaan niin kuin vasemmistolainen ja aika jyrkkäkin laitavasemmistolainen, ja sitten on kääntynyt kansallismieliseksi. En nyt tiedä ihan kuinka pitkälle oikeistoa, mutta joka tapauksessa. Hän on tietysti, jonkin sortin traditionalisti käsittää. Niin, mutta tietyllä lailla niin kuin siirtynyt niin. Poliittisesta ääripäästä toiseen, mutta hänen ei ole millään lailla tarvinnut niin kuin luopua Linkolaa kohtaan kotkemastaan niin kuin kunnioituksesta. Et mun mielestä se tietysti myös kertoo, miten politiikan ääripäät jotenkin oudolla tavalla muistuttaa toisiaan. Tämä on toisiaan. Se hevosenkenkäteoria, tunnettu hevosenkenkä. Olen miettinyt tuota, että onko se nyt sitten vääjäämätöntä, että Linkola on sellainen hevosenkenkämies. Hänellähän oli hevonen, jota hän käytti kalastusreissuillaan, niin että hän sitten kengittää tätä Suomen kansaa myös sellaisen hevosenkengän muotoon. Mä luen tuossa lopuksi sitten Hännikäisen tekstistä pienen katkelman, mutta Hännikäisen teksti on muuten erinomainen. Niin on, niin kuin koko kirjakin. Joo, mutta mä mietin nyt sitä äärivihreyttä. Mutta hän kuitenkin kunnioittaa Linkolaa, anteeksi. Juu, keskeytetään. Hän siis esseekokoelman alaotsikon puolesta ja vastaan, ja juuri nämä kansallismieliset osallistujat, Jasmin Ollikainen ja Timo Hännikäinen, ovat puolesta, ja sitten me äreät vanhat skeptikkotoimittajat Matti Virtanen ja minä olemme sitten hyvin kriittisesti vastaan. Se on jotenkin niin kuin hienoa, että on vielä sellaisia avoimesti lähestytään kysymystä niin, että ei vain juntata omaa asiaa, vaan annetaan eri mieltä oleville ääniä. Tämä oli juuri se idea, koska minulla on ollut pitkään tämä polarisaation vähentämisprojekti, niin halusin nimenomaan myös tällä kirjalla osallistua siihen. Eli otan mielelläni keskusteluun mukaan ihan ketä tahansa, jopa natsien kanssa olen valmis keskustelemaan ja kaikkien Anna Kontuloiden ja muiden kommunistien kanssa. Tervetuloa vaan Framille, keskustelu tekee hyvää. Paras argumentti voittakoon. Kyllä, vanha habermasilainen periaate, Saurin Pekalle myös terveisiä. Jolla ei muuten mene nykymaailmassa kovin hyvin. Ei mene valitettavasti. Saattaa olla, että siinä on pikkuisen idealismiakin lipsahtanut mukaan. Mutta tähän mehän emme anna periksi. Aivan, ja tähän kuitenkin pyrimme, että siis keskustelemalla nämä asiat hoidetaan parlamentaristisesti, maltillisesti, sivistyneesti, humaanisti. Toisin kuin Linkola. Aivan toisin kuin Linkola. Tosiasioihin perustuen. Ja tosiasioihin Linkola suhtautui hyvin vapaamielisesti. Kyllä Linkolalla oli nämä niin kutsutut hatusta vedetyt täysin subjektiiviset tosiasiat hallussa. Hän ei kunnioittanut siis tieteellisiä faktoja, vaikka hän näin väitti. Osoitamme Matti Virtasen kanssa esseissämme, että Linkola vähät välitti tieteellisestä tutkimuksesta ja faktoista. Päinvastoin hän runoili niitä tarpeen mukaan. Ja se tulee tässä kirjassa en hyvin nyt loukkaannut, vaikka olen itse runoilija. Että kuin myös. Mutta nyt mä joudun keskeyttämään teidät nimittäin. Kun me puhutaan radikaalisuudesta ja radikalismista, niin voidaan puhua äärivihreydestä. Niin mitkä on ne poliittisen väkivallan eskaloitumismahdollisuudet, Jussi, sinun mielestä? Kun ajattelee nyt vaikka sitä Jokelan koulusurmaa, niin tämä tekijä oli Linkolan kannattaja ja hänen äitinsä oli Linkolan kannattaja. Ja hän äitinsä oli myös muuten vihreä puolueaktiivi. Ja niin hän oli hyvin linkolalainen, niin. Näin mä oon ymmärtänyt. Päätoimittaja aikoinaan. Silloin kun itse vielä kirjoittelin siihen satunnaisesti ja Hännikäinen tuli silloin juuri, se oli muistaakseni 2004,
olin jo silloin jättänyt sen Elonkehä ry:n, kun olin aikaisemmin siellä pari vuotta väitellyt Linkolan kanssa, eikä siitä sitten tullut mitään. Ja tutustuin silloin samaan aikaan Linkolaan, mutta tosiaan hänen äitinsä oli silloin 2004, siis Pekka-Erik Auvisen äiti, ei Pentti Linkolan äiti. Auvisen äiti oli Elonkehän päätoimittaja ennen näitä Jokelan tekoja. Ja Pekka-Erik Auvinen hän oli pyytänyt äitiään ostamaan hänelle tämän Hännikäisen kääntämän Unabomberin manifestin, joka oli yksi häntä, siis Auvista inspiroinut tällainen kirjallinen lähde. Hänellä oli toki niitä muitakin syitä sille teolle, mutta niin, ideologisesti se Unabomber ja Pentti Linkola olivat siellä kyllä vahvasti niin, mä olisin mukana. Nyt niin kuin mun kokemus tai käsitys niistä tapahtumista on, että se varsinainen syy oli kyllä vakavat mielenterveysongelmat. Sekä se ja sitten se koulukiusaaminen, mutta nyt kun päästään tähän radikalismiin ja sen uhkaan, niin kun, koska tämä Auvinen oli selkeästi tällainen niin kutsuttu yksittäistapaus. Eli Linkola on lietsonut sitä vihaa, mutta siitä huolimatta vain Auvinen on jossain määrin saanut häneltä sellaisia vaikutteita, jotka ovat sitten johtaneet konkreettisiin tekoihin. Mutta tällä hetkellä näen juuri tämän polarisaatiokehityksen ja yhteiskunnallisen tilanteen sellaisena, että kun on tällaista elokapinatyyppistä katuaktivismia, jossa pysäytetään liikenne koko päiväksi keskelle Mannerheimin tietä ja tällaista, vaikka siellä on sosialistihallitus ja vihreät hallituksessa, niin jos nyt vaikka seuraava hallitus on sitten tällainen oikeistokoalitiohallitus, missä on kokoomus, perussuomalaiset, KD ja keskusta, niin se saattaa lisätä Elonkehässäkin silloin sitä vastarintapotentiaalia, koska muistamme, että kun viimeksi oli tällainen oikeistohallitus 2015, niin silloinhan oli kaiken näköistä joukkovoimaa hallitus vastaan, missä punaliput sitten liehuivat taas pitkin Turkuja ja Toreja. Siellä kaikki vasemmista, äärivasemmistolaiset aktivoituivat, Che Guevaran liput liehuivat, niin näen nyt sellaisia riskejä, että kun tämä tilanne on kärjistynyt siitä edelleen, niin jopa tällainen elokapina, joka on todella herkullinen kohde sitten erilaiselle hybridivaikuttamiselle, eli valtiolliset vaikuttajat pystyvät tökkimään siellä avainhenkilöitä, tai joidenkin taustavaikuttajien kautta, kuten tämä liikkeen perustaja Roger Hallam, joka on Russian Timesilla esiintynyt säännönmukaisesti ja säännöllisesti. Siis tämä Venäjän... Venäjä käyttää taitavasti niin, hyväkseen ja provosoi tätä yhteiskunnallista hajoamista. Siis tämä on tietysti se myös Kiinan etu tällainen, mutta siis näen valtavaa riskipotentiaalia sellaisessa liikehdinnässä. Ja sitten toisaalta juuri siellä äärikansallismielisessä päässä on valtava potentiaali, koska siellä yhdistyy tällainen pakolais- ja muukalaisvastaisuus tällaiseen ekologiseen radikalismiin. Eli sielläkin ollaan huolissaan tästä luontokadosta ja luonnontilasta ja erityisesti väestökasvusta ja maahanmuutto on osa sitä, että täällä kasvaa sitä väestöä, niin silloin kun nämä kaikki ainekset yhdistyvät, niin se on todella räjähdysherkkä se tilanne. Jarkko, niin, mitäs mieltä? Ootko samoilla linjoilla vai eri linjoilla? Jos ihan perustelee siinä kirjassa näitä radikaalisuuden ja mahdollisen väkivaltaisenkin toiminnan vaaraa tulevaisuudessa, mä oon aika lailla, niin kun, tai mun oma käsitys on, että se ei ole kovin vakava riski. Et meillä ei ole historiassa kovin laajamittaista ikään kuin ympäristö väkivaltaista aktivismia ollut oikeastaan missään maassa. Ne on just niitä niin kuin yksittäisiä tekoja. Viimeksi mä muistan Suomessa ehkä ollut 90-luvulla oli turkistarhaiskuja. Sekin liike aika äkkiä niin kuin vaipa pois. Et mä suhtaudun vähän niin kuin myönteisemmin tulevaisuuteen. En usko väkivaltaiseen niin kuin ympäristöaktivismiin. Ja ehkä Suomessa ei ole oikein perinteitä sellaiselle niin kuin todella niin kuin vaaralliselle terroristiselle toiminnalle, mitä me nähtiin vaikka 70-luvulla Saksassa, äärivasemmisto ryhtyi ihan niin kuin väkivaltaan ja murhaamaan ihmisiä. Suomalainen äärivasemmisto niin vasemmalla ja kilahtanutta kun se olikin, niin ei kuitenkaan mennyt siihen. Ja mä ehkä uskallan toivoa, että elokapinakin on enemmänkin semmoista nuorten niin kuin pelleilyä ja hauskanpitoa osastoa. Voi niin, tietysti olla väärässä, toivottavasti olen oikeassa. Se näyttää siltä, mutta puhuinkin siitä, että mihin se saattaa tuosta niin, kehittyä. Niin. Ja näkisin kyllä aika realistisena skenaariona sen, että se kehittyy tuosta ikävään suuntaan, ei parempaan suuntaan. Nämä tosiasiat huomioiden, ja olen sitten taas umpi pessimisti tässä suhteessa. Odotan vain, koska se sisällissota alkaa. Mä luotan, että elokapinalaisetkin kasvaa aikuisiksi ja menee esiin töihin. Se rauhoittaa heti aktivistia. Mennään sitten neljänteen teemaan. Se on henkilökohtainen vihreys. Te olette molemmat olleet henkilökohtaisesti vihreitä ja edustaneet sitä ajattelua. Sitten tapahtui jotain,
molemmat teitte pesäeron tahoillanne sit vihreäseen liikkeeseen. Ja sä oot, Jarkko, kuulunut vihreiden eduskuntaryhmän sisäpiiriin. Oot nähnyt kaikenlaista siellä ja sanonut näin, että vihreät ei ole vakavasti otettava aikuisen ihmisten puolue, vaan nuorisoseura. No, nuorisoseura. Juu. Mitä sä mahdat tämmöisellä aika rajulla väitteellä tarkoittaa? No, kyllähän se nyt näkee ihan äänestystilasta, ketkä äänestää vihreitä. Se on nuorten kaupunkilaisten, yleensä tämmöisten aika hyväosaisten keskiluokkaisten ihmisten puolue. Se on opiskelijoiden, taitaa olla suurin puolue kaikissa melkeinpä yliopistoissa, ja kannatus on yliopistokaupungeissa. Ja mä tunnistan sen mielenmaiseman, kuinka itsestään selvältä tuntuikin opiskelijana ja sitten vähän yliopistolla tutkijana työskennelleenäkin tukea vihreitä. Mutta sitten se maailma, mieli yleensä muuttuu, ja ne käy mullekin, kun lähtee sieltä ilmatiiviistä punavihreästä yliopistokuplasta ja tulee ihan tänne oikeaan ihmisten maailmaan. Ja törmää siihen, että maailma ei ole mustavalkoinen, vaan on niin kuin jyrkkä ehkä on se niin kuin oikea suhtautuminen useampiin asioihin. Ja silloin myös välttämättä vihreiden kaltaisen puolueen, joka perustuu hyvin niin kuin jyrkkään niin kuin kahtiajaotteluun, että ihmisiä on hyviksiä ja pahiksia ja me ollaan niitä hyviksiä. Sehän on se poliittisen ääripään niin kuin lähtökohta. Että noi tuolla on väärässä, ne on lähtökohtaisesti aina väärässä ja me ollaan oikeassa. Ja niin kuin sanotaan näin, että jos ideologia ja tosiasiat on ristiriidassa, niin sen pahempi tosiasioille. Ja sen niin kuin vihreiden historiahan näyttää, sen ydinvoimavastaisuus tietenkin shokeeraavimpina mahdollisena kantana. Ilmastonmuutos on nyt niin kuin näyttänyt, mikä massiivinen virhe oli vastustaa ydinvoimaa. Ja siitä huolimatta se puolue porskuttaa vaan, ikään kuin mitään ei olisi tapahtunut, koska on tullut uusi opiskelijasukupolvi, joka haluaa edelleen rummuttaa, rakentaa identiteettiään syyttämällä tuolla pahat, tyhmät, tavalliset suomalaiset elintavoillaan tuhoaa maailman. Sehän on se vihreän aktivistin ydin. Ja se on niin kuin loppumattomasti uusiutuu luonnonvara yliopistoissa, mutta se on myös siinä mielessä hupeneva luonnonvara, että ihmiset kasvaa aikuisiksi. Yleensä ryhtyy äänestämään aikuisten ihmisten puolueita. Jussi, sulla kävi samoin. 2010 erosit vihreästä, mutta sinulla syy oli toinen. Eli se oli islammyönteisyys, islamofilia, voisi näin sanoa. Minkälaista se islamfanittaminen ja fansuttelu oli? Joudun ehkä hieman nyt kertomaan taustaa, että miksi lähdin vihreisiin ja tutustuin myös tähän Jarkko Tonttiin. Silloin 2007 olimme Anni Sinnemäen eduskuntavaalitukiryhmässä. Ja syy siihen, miksi itse lähdin mukaan, oli se, että olin tutustunut silloin, olin siis hyvin islamkriittinen jo tietenkin vuodesta 2001, jo ennen sitä muistan Salman Rushdin tapauksen ja Talibanin erityisesti ja palestiinalaisterrorismin ja Hamasin ja kaikki nämä olivat jo pitkään minua hieman, sanotaanko, ärsyttäneet, koska en ole kovin uskonnollinen henkilö ja minulla ei ole koskaan, koska minulla ei ole akateemista taustaa ollut minkään näköistä tarvetta mihinkään poliittiseen korrektiuteen suhteessa islamiin, kuten minut muistetaan. Vapaa-ajattelijana. Sä olet sellainen Sam Harris-lainen. Kyllä, siis olen jo ollut jo Sam Harris paljon ennen Sam Harrista, mutta siis ajauduin myös vapaa-ajattelijoiden puheenjohtajaksi samoihin aikoihin kuin vihreisiin siksi, että halusin päästä kritisoimaan tätä islamia turvalliselta pallilta, koska olin tutustunut tosiaan sitten Suomen sisulaisiin tuossa 2005 ja perehtynyt Halla-ahon kirjoituksiin ja mielestäni Halla-aho esitti asiat turhan kärkevästi, kuten nyt olemme nähneet, että hän ei kelpaa edes hallitukseen, että puheenjohtaja pitää vaihtaa perussuomalaisissakin, jotta he pääsevät hallitukseen tyyliin. Siis että ne Halla-ahon vanhat kirjoitukset ovat edelleen hänelle rasite. Ja hän olisi voinut jo silloin kirjoittaa asiaa, adjektiivit pois, turha leimaaminen pois, sellainen ylilyöntien harrastaminen pois. Ja itse sitten päätin, että minäpä lähden sitten sille tielle. Ja idealistina sitten vielä, kun olin huolestunut juuri tästä oikeistoradikalismin noususta, tai nationalistisen radikalismin noususta, koska siellä alkoi sellaista mustaa marssisaapasta jo heilua, niin päätin idealistina lähteä vihreisiin aikoinaan siis linkolalaisista sieltä syväekologisista piireistä ponnistaneena, liennyttämään tätä vihreiden maahanmuuttoidealismia, tuomalla sinne realismia islamista, kertomalla mitä islam on erilaisista suuntauksista. Ja tämä epäonnistui tietysti täysin. Eli ja sun viesti ei mennyt perille. Ei, ja vaikka samaan aikaan Vapaa-ajattelijan liiton puheenjohtajana kritisoin jopa Vihreässä langassa haastattelussa islamia juuri näistä
ihmisoikeusepäkohdista ja terrorismista, jihadismista näistä, niin se ei kuitenkaan vaikuttanut sen puolueen näihin naiveihin maahanmuuttokäsityksiin millään tavalla, mikä oli ollut se alkuperäinen tavoitteeni, koska ymmärsin sen jo silloin, että mikäli perussuomalaisten ja tällaisten halla-aholaisten suosiota halutaan ennaltaehkäistä, niin ne ongelmat pitää silloin vihreiden itse ratkaista, jotka vihreät ovat aiheuttaneet. Mutta vihreät haluavat vain vihreät, he haluavat aiheuttaa näitä ongelmia tietäen tai tietämättään, eivätkä edes ehdota mitään järkeviä ratkaisuja niille. Heillä ei ole mitään kykyä ratkaista niitä ongelmia poliittisesti, mitä he tällä naivilla maahanmuuttolinjalla aiheuttavat. Mutta sitten tämä Pekka Haaviston lausunto, kun Tukholmassa oli se epäonnistunut terrorisku joulukuussa 2010, niin Pekka Haavisto sitten kiirehti kirjoittamaan blogilleen, että tällä ei ollut mitään tekemistä uskonnon kanssa, vaan tämä oli ihan poliittisesti motivoitu, vaikka tämä tekijä itse jätti tällaisen jihadistisen viestin, tällaisen Allahu Akbar-viestin, joka on aivan tyypillinen näille hurskaasti uskovaisille jihadistimuslimeille. Siis jihadismihan on määritelmän mukaan tällainen islamin itsepuolustus, joskus myös hyökkäävä itsepuolustus, velvoite jopa siis tällaiset. Mutta siis tämä oli nyt se tiivistetty, että miksi lähdin vihreisiin ja miksi sitten petyin vihreisiin myös nopeasti. Jarkko vastaa nyt, mutta sitten jatkokysymys on se, että minkä takia vihreissä sympataan nimenomaan islamia, että mikä se on se tavallaan kitka, joka vetää tuohon siellä puoleensa. Tuohon onkin hyvä vastaus jo valmiin. Jarkko, ole hyvä, jatka. Niin sä varmaan saat vastata tuohon, mä en ehkä niin hyvin osaa vastata tuohon, mutta siis täytyy ehkä vielä muistaa se omakohtaisesti, että yksi syy, miksi olen niin kuin ollut vihreissä aktiivi, oli se, että myös vihreät on muuttunut. Tai siis vihreät ovat nykyään selkeästi vasemmistopuolue ja niin kuin kilpailuvat lähinnä niin kuin vasemmistoliiton kanssa. Kyllä. Niin kuin äänestäjistä. Ja tilanne oli niin kuin 20 vuotta sitten aika toisenlainen. Silloin vihreät osittain puoluekentällä paikkasi sen niin kuin aukon, mikä johtuu siitä, että Suomessa toisin kuin useimmissa Euroopan maissa on liberaalidemokraattinen puolue. Ja se on se niin kuin mun, jonka mä koen lähemmäksi poliittiseksi kodikseni. Jos olisin Saksassa, asuisin Saksassa, niin äänestäisin varmaan niin kuin Freie Demokraattia, liberaalidemokraattista puoluetta. Jos olisin ranskalainen, niin olisin Emmanuel Macronin riveissä. Ja sehän tarkoittaa, että Suomessa minulla ei ole poliittista kotia. Mm. Meillä ei ole sellaista puoluetta, mutta meillä on joskus ollut, ja kun se puolue hajosi, niin osahan siirtyi silloin vihreisiin. Ja se jatkuu aika pitkään. Siellä oli esimerkiksi asianajaja Matti Vuori, jonka tunsin hyvin, ja joka muuten ei ikinä ollut puolueen jäsen, joka tajusin vasta myöhemmin. Että niin hän oli sitoutumaton. Niin, tajusin, että mun olisi pitänyt tajuta toi. Mutta vähän myöhemmin sitten ymmärsin, havahduin siihen todellisuuteen, mitä niin kuin vihreät sisältäpäin on. Että niin kuin sanoin, että se ei ole vakavasti otettava aikuisten ihmisten puolue. Se on protestiliike, johon niin kuin hyväosainen niin kuin kaupunkilaisnuoriso tulee niin kuin riekkumaan ja vastustamaan ja protestoimaan erilaisia asioita. Ja usein tuhoisasti, niin kuin tiedetään ydinvoiman vastustaminen, kuinka paljon se tekee hankalammaksi meidän selvitä ilmastonmuutoksesta. Ja sen ehkä niin kuin tajuaminen sisältäpäin, mikä se todellisuus on, niin kyllä niin kuin tosiasiat puhuu, ei sille voi mitään. Mä en ole muuttanut mielipidettäni kovinkaan paljon, mutta vaan niin kuin näin sen vihreän todellisuuden, että se on toinen kuin heidän erittäin hyvä julkikuvansa. Suuri osa toimittajista, niin kuin tiedetään, on vihreiden sympatisoija ja kannattaja. Tampereen yliopiston journalistiopiskelijoista puolet. Mm-hmm. 30% sitten heti vasemmistoliittoa, ja sehän näkyy Suomen mediassa joka päivä. Ja kyllä se myös auttaa sitä niin kuin siihen liikkeeseen imeytymistä, mutta kyllä se todellisuus yleensä sitten pitää pintansa, kun sieltä sitten näkee ihan oikeasti, mitä se puoluetoiminta on. Sä voisit, Jussi, vastata nyt siihen mun kysymykseen. Kyllä. Siis vihreissään on tällainen rusolainen jaluvilli ajattelu hyvinkin korkeassa kurssissa. Eli vähän niin kuin linkolalaisittain. Juuri näin, ja siellä pidetään tällaisia kolmannen maailman sorrettuja jotenkin automaattisesti sellaisina ressukoina, joita pitää auttaa, ja heillä ei ole omaa tahtoa, heidät pitää tuoda tänne länteen turvaan pahaa maailmaa, erityisesti länsimaista imperialismia. Ja kaikkea tällaista siihen liittyy, ja sitten siihen liittyy sellainen eksotiikka myös, että toiseus viehättää, että vihreät naiset viihtyvät yllättäen sellaisten naisten kanssa, jotka käyttävät hijabia, ja tällaisten musliminaisten kanssa, eivätkä he oikein pidä sitten taas kauheasti sellaisista naisista kuin Auan Hirsi Ali, jotka alkavat rempseästi valistus fundamentalisteiksi, feministeiksi, islamkriitikoiksi. Auan Hirsi Ali, joka on somali alun perin, niin
hänhän joutui sitten jopa Hollannista lähtemään Yhdysvaltoihin hakemaan poliittista turvapaikkaa, kun hän ei Hollannissa saanut riittävää suojelua juuri siksi, että hän alkoi kritisoida näitä mullaheita. Mullahit saavat kyllä turvapaikkoja lännestä, mutta tällaiset valistusfundamentalistit, kuten Auenhirsi Ali, jotka rohkeasti nousevat barrikaadeille tätä patriarkaalista sortojärjestelmää vastaan, niin heidät sitten karkotetaan länsimaista vielä kauemmas länteen Yhdysvaltoihin, jossa sentään nyt vielä on turvapaikka tullut, mutta siihen liittyy tosiaan sellaista vanhan liiton romantiikkaa, joka Linkolaa varmasti juuri yhdistää sitten vihreisiin laajemmin aatehistoriallisesti ajatellen. Juuri tällainen saksalainen 1700-luvun lopun romantiikka on se yhdistävä tekijä, joka tuo yhteen nämä erilaiset tällaiset seurakunnat, äärikansallismieliset ja tällaiset vihreät luontoromantikat. Niin, ja siihen kuuluu siis, jos vähän yksinkertaistetaan, niin kuin se saksalainen romantiikka ja se niin kuin yhtenä seuraajana sitten niin kuin natsismi. Kyllä, on niin kuin sen ideana on se, että tunne on ihmiselämässä tärkeintä. Kyllä. Tunne edellä mennään ja sit sitä vastaan asettuu niin kuin valistuksen perintö, jossa on järki, tosiasiat, empiirinen tutkimus ja katsotaan, miten maailma on. Kun taas tämmöinen niin kuin linkolalaisromantisoitu maailmankuva taas on niin kuin se on sellaista niin kuin liihottelua eteenpäin valtavan tunnemyrskyn niin kuin voimalla. Ja sitähän niin kuin äsken puhuin niistä niin kuin nuorista aktivisteista, jotka sen niin kuin vihreän liikkeen ytimen puolustavat. Hehän ovat juuri niitä niin kuin tunne edellä ihmisiä. Niin kuin ennen kaikkea jokainen nuoruutensa elänyt tietää, mitä on olla siinä niin kuin nuori ja varma omasta totuudesta ja sitä rummuttaa. Se oli ihanaa aikaa. Niin, sehän on valtava voima, mutta pahimmillaan, jos sitä ei niin kuin valistuksen järjen perinnöllä vähän niin kuin muistuteta tosiasioista, niin se on myös valtavan niin kuin vaarallinen tuhovoima. Me tiedetään se myöskin niiden niin kuin erilaisista niin kuin ääriliikkeistä, kyllä, kuinka paljon ne perustuu siihen niin kuin ihmisen niin kuin kykyyn niin kuin samaistua johonkin johtajiin, kuten Linkola, ja lähteä siihen niin kuin seuraamaan jonkinlaisen niin kuin lahkon jäsenenä ja sulkeistaa sitten se niin kuin kyseenalaistavat tosiasiat. Ja se on äärimmäisen vaarallista. Ei sitten pahoimpia esimerkkejä ole vielä Suomessa nähty, mutta maailmalla sitä on, kyllä, koko ajan. Ja se on ihan kaikista poliittisista niin kuin liikkeistä riippumaton, että niitä on oikealla ja vasemmalla, kyllä, ja ehkä äärikeskustalaisiakin löytyy. Tuohon analyysiin, tyhjentävän analyysiin, haluan lisätä vielä marxismin, leninismin ja tällaisen postmodernin vähemmistö, tai miksi sitä nykyään kutsutaan woke. Identiteettipolitiikka ja woke. Se muuten perustuu siihen samaan, että pitää olla vihollinen, kyllä, ihan niin kuin Linkolallakin. Ja siinä on tällainen natsien käänteinen rotuteoriakin, eli ne, mitkä olivat natseilla huonoimmat rodut, ovat nyt parhaat rodut tässä käänteisessä, tässä kriittisessä rotuteoriassa. Eli se on vain se natsismin rotuteoria, mutta se on heitetty ylös alaisin, mutta se rasismi on siellä edelleen yhtä vahvaa. No, niitä yhdistää, että ne on kaikki kollektivistisia ideologioita. Kyllä, kyllä. Kyllä, ja maailman loppu on tulossa. Joo, se nyt, on kun se ajattelee vaikka Greta Thunbergia, jota, kyllä, itse asiassa Linkola ihaili, ja hän ehti sanomaan Gretasta, että on suuremmoinen tyttö kyseessä, ja mietti ja suri ehkä vähän sitä, että kuinka kauan Greta jaksaa taistella. Se oli niin kuin Linkolan ajatuksessa. Jatkasin tuonne, että juuri näin, koska Greta kasvaa aikuiseksi ja ymmärtää, että tunteenomainen niin kuin mekkalointi ja räyhääminen on usein sen mahdollisesti ihan hyvän tarkoitusperän vastasta. Kyllä. Ja niin kuin suosittelen kaikille, niin kuin sen sijaan, että seuraatte Greta Thunbergin tunnen pyrskähdyksiä, lukekaa vaikka niin kuin Petteri Taalaksen kirja ilmastonmuutoksesta. Tai Björn Lomborgia. Niin, kansainvälinen suomalainen huippututkija ilmastonmuutoksesta ei millään lailla väheksy sitä, mutta tietää myös, että meillä on niin kuin rationaaliset, meillä on taloudelliset ja meillä on tekniset niin kuin edellytykset ilmastonmuutoksesta selviämiseen olemassa. Ja se, mitä se, niin kuin, hänhän on hyvin kriittinen sellaista maailmanlopun lietsontaa ja paniikkimielialan ja ilmastohätätilojen lietsontaa vastaan. Ja hän on suomalaisen niin kuin ilmastotutkimuksen niin kuin ehdoton huippunimi. Ja hän on aivan toisella linjoilla kuin tunne edellä tosiasioista piittaamattomat maailmanlopun lietsojat, kuten Linkola, kuten Thunberg ja heidän lukemattomat seuraajansa Suomessa. Että niin kuin ei, maailmanloppu ei ole tulossa, ilmastonmuutos on vakava asia, mutta me pystymme sen torjumaan. Meillä on niin kuin keinot ja meillä on nykyään poliittinen tahtokin. Että rauhoittukaa! Mutta kuitenkin aikuiset ihmiset kannattaa Gretaa ja fanittaa häntä. Niin. Ja sinä esimerkiksi, Jussi, tuossa kirjassa puhut thunbergiläisistä ministereistä. Siis tämähän on juuri sitä, Jarkko on tuossa aivan oikeassa. Ja se on aivan käsittämätöntä, että tuollainen maailmanlopun lietsonta yhdistyy tällaiseen, tai se on sellainen eskatologinen, siis lopun ajan
lopun aikojen kultinomainen tällainen ilmiö, ja näitä tulee historiassa aina säännönmukaisesti, että joku keksii jonkun, minkä takia, jonkun asian, minkä takia se maailmanloppu on nyt aivan ovella. Rauhanliikehän oli vähän samanlainen. Kyllä, silloin oli nämä ydinaseet. Mm. Ja aina kun tulee tällainen joku maailmanlopun ilmiö, että nyt se maailmanloppu tulee, jos ei nopeasti toimita, niin tulee sellainen juuri paniikki, kuten nyt on tämä ilmastopaniikki, mitä tämä Greta symboloi. Niin nämä ovat juuri todella riskialttiita eskaloitumaan sitten poliittiseksi väkivallaksi, koska siihen tulee sellainen epätoivoinen taistelu maailman pelastamiseksi. Mm. Ja juuri sama elähdyttää näitä jihadisteja. He uskovat, että tulee apokalypsi, jos he eivät tapa vääräuskoisia ja muodosta kalifaattia uudelleen sinne Lähi-Itään. Siis että näissä yhdistyy tällainen perinhimillinen usko johonkin utopiaan. Sanotaan, niin, että utopismi ja eskatologinen ajattelu yhdessä aiheuttavat hyvin räjähdysalttiin tilanteen. Niin, ihminen on tilanteen. Ehkä lajityypillisesti kyllä. Sellainen olento, että sillä on niin kuin mahdollisuus ryhtyä pelkäämään niin kuin ylitse sen niin kuin realistisen pelon niin kuin aiheuttajan todellisen vaaran ja riskin. Ihminen on niin kuin, sillä on niin kuin draamavaisto, voisiko kyllä sanoa. Se tempautuu mukaan ja pelkää enemmän kuin on syytäkään usein, ja tekee irrationaalisia hölmöjä ratkaisuja. Me tiedetään, mainitsin sen Taalaksen hienon kirjan, jossa hän just vertaa sitä, minkälainen oli niin kuin 70-80-luvun rauhanliike. Kun Neuvostoliitossa tajuttiin, että he häviävät kapitalismille, se yksi heidän viimeisiä yrityksistään oli, missä he osittain onnistuivat, lietsoa länsimaiden nuoriso niin sanottuun niin kuin rauhanliikkeeseen, joka oli vain suunnattu niin kuin NATOa ja Länsi-Eurooppaa vastaan ja heikentämään näiden yhteiskuntien niin kuin sisäistä tilannetta, ja he onnistuivat siinä. Jussi. Nyt herää kysymys. Niin, mullakin heräs. Kuka on tai mikä on tällä hetkellä se liike, jota tuolta juuri vastaavalla niin tavalla lietsotaan? No kyllähän me tiedetään, että niin kuin informaatiovaikuttamista Venäjä tekee hyvin paljon lännessä. En tiedä, en yhtään ihmettelisi, en tiedä pitääkö paikkansa, että he lietsoisivat myös ilmastonmuutokseen liittyvää, niin kuin liioittelisivat niitä pelkoja. Siis totta kai se on todellinen riski, se on nyt hyvä muistaa, että se on vakava asia, johon meidän on yhteiskuntina ratkaistava se, ja me pystymme siihen. Kun siihen vielä liittyy tällainen kilpailu globaalista talousvaikuttaja-asemasta, johon puolestaan liittyy tällainen geopoliittinen perinteinen intressi eri alueiden ja luonnonvarojen hallinnasta, niin näkisin kyllä tässä aivan selkeitä merkkejä siitä, että jotain tällaista kyllä parhaillaan jopa tapahtuu. Niin, me tiedetään, että Venäjän vaikuttajatoimintaa on esimerkiksi myöskin rokotevastaisuutta levitetään kyllä Venäjältä. Me tiedetään historiasta jo, että myös silloin Neuvostoliiton aikana esimerkiksi neuvostoliittolaiset levittivät Yhdysvaltojen mustan väestönosan keskuuteen väitettä, että AIDS on niin kuin tietoisesti laboratoriossa tehty virus, joka niin kuin erityisesti surmaa mustia. Ja sitä jotkut uskovat sen vieläkin. Ja se oli Neuvostoliiton turvallisuuspalvelun levittämä valhe Yhdysvalloissa. Et siellä on niin kuin pitkät perinteet, millä he yrittävät horjuttaa meidän niin kuin demokraattisia yhteiskuntiamme, jotka ovat avoimuutensa takia aina niin kuin helpompia maaleja tälle, kun Kiina on paljon vaikeampi horjuttaa niin kuin ulkomaisella vaikuttamisella kuin vaikkapa Suomea tai Saksaa. Mennään tuohon Linkolan perintöön. Sä sanoit, Jussi, utopioista äsken, niin Pentin vihreä tiekartta on utopistinen. Se on toteuttamiskelvoton. Niin itse siis asiassa. Tämä hänen vihreä ohjelmansa. Niin, hänen vihreä ohjelmansa, nykypäivän kielellä tiekarttansa. Niin hän kuitenkin käytti tosi paljon aikaa sen luomiseen ja sen tiekarttansa kehittämiseen. Hänellä oli armottomia ihanteita. Niin oliko hänen elämäntyönsä turhaa? Käsittääkseni oli, paitsi juuri tämän herättäjän roolin osalta, että Linkola on vaikuttanut kyllä merkittävällä tavalla juuri sikäli, että hän on herätellyt näitä nykyisiä kärkipoliitikkoja ja yhteiskunnallisia keskustelijoita, Finlandia-kirjailijattaria muun muassa, ja tällaisia, jotka ovat sitten Linkolan kautta nousseet näkyvään rooliin ja pystyvät nyt sitten toimimaan ja puhumaan luonnon puolesta, mikä on pelkästään minusta ihan hyvä asia, koska luontokin tarvitsee vahvoja puolustajia. Ja Linkolan kuitenkin sellainen haama, Jarkko mainitsikin tämän aikaisemmin, että nuo hänen kärkevät ja hyvin aggressiiviset lausuntonsa, niin ja itsekin tuossa pohdin sitä, niin varmasti
myös karkottavat sellaista maltillisempaa aineista. Ainakin minut ne ovat karkottaneet, Jarkon ne ovat karkottaneet. Ystävämme Tapani Hietaniemi vainaa vihreissä oli erittäin tärkeä henkilö sikäli, että hän oli entinen taistolainen, joka oli tullut järkiinsä. Hän oli nähnyt sen Neuvostoliiton todellisuuden ja joutunut siellä itsekin olympiamatkalla pidätetyksi väärän kirjallisuuden hallussa pitämisestä. Ja tällainen toipunut taistolainen, joka on kääntynyt oikeista. Vihreissä on muuten tajusin kyllä järkytyksekseni silloin hyvin paljon. Niin, mutta ja taistolaisten lapsia. Kyllä, myös toipunut taistolainen, joka on kääntynyt tällaiseksi habermasilaiseksi oikeistoliberaaliksi, niin on erittäin mielenkiintoinen tällainen henkilö. Ja olen siitä ollut onnellisessa asemassa, että Hietaniemen kanssa olimme todella läheisessä tekemisessä silloin vapaa-ajattelijoissa ja olimme mitä parhaat ystävykset. Ja Hietaniemi oli kyllä juuri sellainen klassinen esimerkki siitä, mihin vihreys voi parhaimmillaan johtaa, kunhan siitä siivotaan pois ne krumeluurit ja sellaiset turhat tunteenomaiset. Niin, mutta hänen linjansa on hävinnyt vihreistä, mutta ihan samalla lailla kuin se on siirtynyt. Kyllä aivan, ja kun Hietaniemi kuoli 2009, niin mielestäni se oli juuri ainakin minulle se ratkaiseva isku, koska sen jälkeen, kun Hietaniemi, jolla oli suora vaikutusvalta kuitenkin, koska hän tunsi, hän oli mukana, kyllä, hän oli alusta asti ollut mukana, hän tunsi näitä keskeisiä vaikuttajia vihreissä, hän pystyi vaikuttamaan heidän näkemyksinsä. Kun Hietaniemi kuoli 2009, niin meiltä meni se vahvin järjen ääni sammui. Meiltä meni se vahvin tukipylväs sieltä kokonaan pois ja sen jälkeen meidän, Jarkon ja minun tällainen järkevä oikeistoliberaali linjamme muodostui siellä taisteluksi tuulimyllyjä vastaan. Ja nyt kun palataan, mikä oli se Linkolan perintö, niin tuossa kirjassamme korostamme sitä, että se oli tämä luonnonperintösäätiö, että jos Linkola olisi alusta asti hyvin jämerästi keskittynyt sellaiseen positiiviseen, konkreettiseen vaikuttamiseen kuin sitten tämä luonnonperintösäätiö, niin hän olisi varmasti saanut paljon enemmän sillä saralla aikaan. Tämä luonnonperintösäätiöhän on mitä hienoin säätiö, koska se ostaa vanhoja metsiä ja suojelee niitä jälkipolville. Siis tällainen toiminta on kannatettavaa. Mä haluan tähän kohtaan lukea nyt otteen täältä kirjasta ja sanonkin tuossa alussa, että luen Timo Hännikäisen tekstiä hieman täältä. Eli siis Linkola oli utopisti, joka eli menneisyyden haavemaailmassa. Hän vihasi todellisuutta, koska ei pystynyt hallitsemaan sitä. Hännikäinen kirjoittaa näin, että Linkolan tytär Mirjami kertoo, miten joidenkin erityisten komeiden puiden kaatamisesta kuultuaan isä vain istui paikoillaan kivettyneenä ja kyyneleet valuivat pitkin hänen poskiaan. Olisi helppo patologisoida Linkolan ajattelu toteamalla, että hän takertui menetyksiinsä. Mutta asian voi yhtä hyvin nähdä toisin. Hän säilytti uskollisuutensa, kieltäytyi hylkäämästä aidomman ilonsa lähteitä. Siinä, missä Jouko Turkka teatteritaiteellaan järjestelmällisesti vastusti tunteiden lämpökuolemaa modernissa maailmassa, Linkola vastusti elämäntavallaan ja kirjoituksillaan yhtä järjestelmällisesti ihmisen vieraantumista olemassaolonsa perusteista. Tämä teki hänen elämästään mielenosoituksen ja vei hänet lopulta ankariin olosuhteisiin järjestäytyneen yhteiskunnan ulkopuolelle. Mutta kaikista seuraamuksesta Linkola oli varmasti tietoinen. Tämä ehdoton elämän valinta todennäköisesti teki Linkolasta laajaa arvostusta nauttivan hahmon, osan kansallista kulttuuriperintöä. Linkola ei kuitenkaan ihailtu ensisijassa siksi, että hän eli niin kuin opetti, vaan siksi, että hän oli eräänlainen sijaiskärsijä. Suomalainen pitää usein tarkoituksetontakin kärsimystä ihailun arvoisena, mutta Linkolan sädekehää kirkasti se, että hän kärsi luonnon puolesta. Paatuneenkin hyvinvointi Suomen asukki nimittäin kantaa sisimpäänsä koteloitunutta surua lapsuuden maisemien katoamisesta, tehomaatalouden, moottoriteiden ja Krääsävuoren tieltä, ja Linkola kantoi tuon surun heidän puolestaan vieläpä korkojen kera. Haudatun surun ja raivon taiteilijana hän oli tärkeä osa kansallista mentaalihygieniaa. Ja nyt mun viimeinen kysymys teille, arvon herrat, on se, että mikä se paras perintö Linkolalta oli meille jälkipolville? Ainakin se, että hän
on vaikuttanut Hännikäiseen sen verran, että Hännikäinen kirjoittaa kerrassaan mielipuolisen upeaa tekstiä. Eikö? Ja sitten tämä luonnon perintösäätiö. Mutta hän tunsi myös henkilökohtaisesti Linkolan, kyllä, mutta varmasti siis, vaikuttaa niin, siihen mutta siis myös. Hännikäinen kertoo siinä esseessään, kuinka inspiroiva hahmo Linkola hänellä on ollut. Ja Linkolan kirjoituskoulun käyneenä Hännikäinen on oppinut kyllä erinomaisesti pukemaan ajatuksensa sanoiksi, kuten tuosta otteesta nähtiin. Ja sitten tosiaan tämä luonnon perintösäätiö. Linkolalla on tällainen hyvin vahva vaikutus ollut myös tähän sananvapauskeskusteluun. Näen sen osana tätä hän perintöön, parasta perintöön. Hän oli immuniteetti poliittiselle korrektiudelle. Kyllä, se kyllä. Ehkä yksi hyvä opetus, että mies, joka sanoo näin, että Kekkonen pitäisi silputa ja syöttää puluille. Hän todella olihan se aika raikasta sitä, 1970-luvulla. Hän käytti sitä sananvapautta, kuten Matti Virtanen sanoi tuossa Ivan Puopolo-podcastissa, että se on kuin lihas, jota pitää harjoittaa, se sananvapaus. Eli niitä rajoja pitää koko ajan testata. Niin Linkola todella käytti sitä juuri näin. Mitäs muuta hyvää? Mä olin niin kuin aikeissa sanoa, että ei siitä ole mitään hyvää. Kyllä nyt, Jarkko. Mutta myönnetään, että tämä sananvapausnäkemys, että hän ei todellakaan yrittänyt miellyttää ketään ja rohkeasti sanoi, mitä ajatteli. Niin myönnettekö, näinä aikoina varsinkin kun aloitettiin, että puhuttiin, että mä koen, että sananvapaus on todella uhattuna Suomessa tällaisen niin kuin poliittisen korrektiuden ja vihapuheen hysterian takia, niin että semmoinen ihminen, joka uskaltaa eikä pelkää, niin on arvokas. Okei, mutta sitten silti mä en koskaan arvostanut Linkolaa, enkä pidä hänen ajatuksistaan, on vastenmielisiä ja vaarallisia pahimmillaan. Mulla ei oikeastaan siinä mielessä mitään hyvää muuta sanottavaa häntä, kun ehkä niin kuin varoittavana esimerkkinä siitä, että mitä, kun yksi maailman niin kuin vaarallisimmista ja tuhoisemmista inhimillisen hyvinvoinnin kannalta on ajatus, että tarkoitus pyhittää keinot. Ja sehän on se linkolalaisuuden ja monen muun ääriideologian ydin, että meillä on tarkoitus, joka on oikein ja sen takia sitä voidaan edistää millä keinoilla vaan. Ja ei missään nimessä näin. Tämä on niin kuin kaiken arvokkaan ja kauniin ja hyvän ja oikeudenmukaisuuden vastakohta. Täysin samaa mieltä. Mä itse koen, että yhteys juuriin, maahan, lähiluonto, että ne olisi niin kuin ne romanttiset hyvät niin asiat, joita hän toi esiin. Okei, okay, niin kärjistään toki no, senkin. Mä oon itse paitsi, että helsinkiläinen, niin mä vietän puolet elämästäni vuodestani kesähuvilalla maalla ja varmaan niitä Linkolankin vihaamia huvila-asukkaita juuri. Ja totta kai mä niin kuin elän siellä niin kuin metsän keskellä. Ehkä voisi joku sanoa niin kuin Linkola, koska siellä on paljon helpompi kirjoittaa kuin täällä niin kuin tuulisessa Helsingissä, mutta ei musta silti saa niinku se luonnon niinku romantisoiminen joksikin niinku itseään isommaksi asiaksi. Se on ihan niinku pöhköä. Luonto on luontoa. Sillä siisti. Tähän on hyvä lopettaa. Luonto on luontoa. Kyllä. Kiitos teille todella paljon mielenkiintoisista ajatuksista. Juttua meillä piisaisi pidemmäksikin aikaa, mutta jatketaan lounalla sitä. Kiitos, että saimme tulla. Ja kiitos katsojille todella paljon mukanaolosta. Toivottavasti te viihdyitte täällä. Moikka!